Arvoisat helsinkiläiset, bästa Helsingforsbor. Jakamistalous valloittaa maailmaa. Maailmahan on täynnä tiloja ja erilaisia välineitä, jotka on vain osan vuorokautta käytössä. Tietysti ehkä dramaattisin esimerkki tästä on keskimääräinen auto, joka on käytössä noin 2 tuntia 24. Mutta kaupungilla on myös paljon tiloja, jotka on käytössä vain osan aikaa. Ja nyt meillä on Helsingin kaupungin varaamo-palvelu, josta voi varata kaupungin tiloja käyttöön. Ja se on ollut iso menestys. Se on jo kerännyt lähes 4000 asiakasta ja noin 18 000 tilavarausta. Ja miksetpä sinäkin kokeilisi. Tarjolla tällä hetkellä on 65 erilaista tilaa kaupunkilaisten varattavaksi käyttöön, eikä ainoastaan tilaa, vaan myöskin työvälineitä, kuten vinyylileikkuri, lämpöprässi, ompelukone, rintanappikone on myöskin varaamon kautta varattavissa käyttöön. Bändien treenikämppiä myös löytyy. Varaamo löytyy osoitteesta varaamo.hel.fi. Ja siellä todella on ajantasainen valikko siitä, että minkälaisia tiloja ja välineitä on nyt toisaalta nyt heti varattavissa tai tulevaisuudessa. Ja tämä todellakin on kaupungin uusin panostus jakamistalouteen, joka varmasti tulee tulevaisuudessa edelleen maailmassa laajenemaan ja varmasti muuttamaan myös talouden dynamiikkaa. Siis varaamo.hel.fi. Käykää katsomassa ja kokeilemassa. Ja mä seison nyt Helsingin kaupunginmuseon uudessa tilassa tässä Katarinen kadun ja Aleksanterinkadun kulmassa. Ensimmäisten 4 kuukauden kuluessa kaupunginmuseossa on käynyt 200 000 kävijää, mikä on valtava määrä ihmisiä nimenomaan kun museosta puhutaan. Ja tässä aulassa, jossa mä nyt seison, täällä on tilaa lukea, tutustua aineistoon. Täällä on parhaillaan keskustelutilaisuus käynnissä. Käykää ihmeessä katsomassa kaupunginmuseon sivuilta, jotka löytyy www.hel.fi etusivun alta. Toivotan kaikille hyvää syksyn jatkoa. Me palataan asiaan.